aloittaa haasteen. Nakamori. Voi. Ei kannata hidastella. Nopeasti vaan, anna mennä. Älä luovuta. Nopeeta. Pääseekö Salminenkin tauluun? Heikolta näyttää. Tietysti mentää vaan paperia itkevälle kaverille. Ei mä laita tohon niitä siipiä, kun sun pitää juoda vielä se kastikekin. Aina vauhtia. Onko tää tarpeeksi syöty? Kokonaan. Sulla on ihan liian hidas tempo päällä. Kaikki lihat pois ja syötiin kyöstin kanssa luita myöten. Kyynele valuu silmistä jo. Enemmän vauhtia. Liian hitaasti. Alkaa kyylleet tippumaan. Anna mennä nyt. Ja periksi ei anneta sitten vaikka sisulla loppu. Kato se silmiä. Kun tuon touhun aloitti, niin sitä ei saa kesken lopettaa. Ja loppuun asti lihaa ei mitään arvopaloja. Sitten vaikka väkisin loppuu. Johonkin eka ja miten. Toisaalta anteeksi ensimmäisen. Siinä on vielä lihaa. Nyt on hyvä. Kyynelvirta. Vedä nopeampaa. Meni silmiin. Älä luovuta, iso mies. 130 kiloa elopainoa, mies sitten kun pienet lapset. Oota, meni silmiin tätä kastiketta. Syö silmät kiinni. No niin, näyttää, ei saa luovuttaa. Eli anna mulle paperia. Siinä on paperia. Siinä on paperia siinä. Ota nyt. Oota, kun mä... Älä pyhi vaan sillä autossa pyyhkimään se silmä. Eli tää pyyhki mun silmät. Itke vaan serkku, ei mitään hätää, emme kerrota kellekään. Ei takku Vasen Facebookista. Toinen. Älä pyyhi niillä sormilla. Ja. No pyyhki vielä tätä. Nyt äkkiä vaan loppuu. Tämähän on armoa sulle, sähän pystyt huilaamaan tossa. Nyt vedät vauhdilla loppuun vaan. Et sä päästä tällä tavalla. Nopeasti vaan, älä luovuta. Mä tiedän, te ootte ite syönyt niitä mietoja kanoja. Ei, jos siinä on todistaja vieressä. Voi seistä pojat. Vaan koske silmiin. Koskin jo. Joo. Noniin. Et sä ainakaan luovuta enää, kun sä ottaa 3 jo syön. Vielä lihoja siellä. Nyt on hyvä. Saatiinkaan sitten, kun sitä on mennyt silmiinkin. Tuu pyyhki mun 8. silmää. Pyysin nokkaan sama. Voovik oli tulista. Pöyhivää kaikkia. Joku nousi tähän enemmän. Sun paikka teki. Nokkaa. Ota nokka samalla. Ai se miehen nokka, mitä Oli ja vauhdilla vaan. Luovuttaa ei saa nättäri. Luovuttaa ei saa. Luovuttaa ei saa, kyllä se on totta. Miksi tuottui tuohon tuossa? Oliko se niin helppo tehtävä sitten näyttää? Tähän sanoit meille, että sä teet se unissakin. No niin, nyt, Tuo on ihan sairasta tuolla. nyt ei kun puolet jäljellä enää. Kato, näyttäri itkee. Vauhtia vaan. Voi. Tsemppiä Vauhtia vaan. Anna mennä. No. Hei, me ollaan 2 päivää sitten koettu itekin tää sama homma. Pyyhki silmää. Nyt keskeytti mun videon. Pyyhdetään. Voi. Nyt vauhdilla vaan loppu. Voiton Puolella. 3 enää. Plussin vie tietenkin se kastike. Sä et saa ostaa mua. Joo. Joo, totta kai. Joutuu juomaan.
Älä pyy silmiä. Tuu tänne näin. Pöhi mun silmää. Apua. Mä Ja en niitä näe. pyyhkii niin se silmiä ja Pöhi vähän suuta tänne näin. Ja nyt äkkiä loppuu, hei. 3 enää. tuntia ennen nättäri retevöi tästä. Tää on voiton puolella jo. Tekee sen unissaan. Tuossa aikuinen mies itkee ja elopaino 130 kiloa ja koko on melkein 2 metriä. No mennä vaan, se vie. Eikö sä haista tuo haistaakin, miten tulinen toi vasta? Oho! Ihan niinku ne kädet. 2 nättäri vielä. Periksi ei anneta. Yksi kärsii kädet. Sillä täris Mä ajattelen silloin, kun me syötiin noin. Mä vedin kaiken kaikkiaan 3 tuoppia. Mä menin tuon pihalle. Päpätti leuka ja kädet pärisi ja hiki valui. Mulla oli tukkakin ihan märkä. Oliko sairasta hän? Älä vaan Pöhi vähän. loppuun asti. Silleen hyvin. Ei sillä ole kassiketta mitään. Ne selvisi. Siinä on aika vähän verrattuna mitä teillä on. Niin ja juotiin aika iso puna. Selvisi. Sä voit sen paperin kanssa, me juotiin sen. En olisi uskonut nättäistä sisuleittää loppuun asti. Aikuinen mies itkee. Kastikkeet vie. Kastikkeet. Sä pysyä sen puolesta. Et sä. Kaveria ei auteta. Älä itke, kyllä kaikki on hyvin. Ei kastikkeet vie äkkiä, niin saat juoda. Kyllä tärisee kädet. Niin, värise. Kädet tärisee. Älä vielä luovuta. Nyt kastikkeet vie äkkiä, että sitä siihen voi jättää. Ei siellä ole enää. On, se pitää Vähän nuolaseen, niin nuolase sitä. Vielä. Mikä Hyvä. Sori. Nyt on nättärikin suorittanut. Mikä haisee? Se on tuo kastike. se on se kastike. Hall of Fame. Pöhi mun silmää sinne. Tällä. Ihan jollakin pöhi. Tässä on sitä aina. Mä voin tuoda tosta paperia. Joo, jos viitsit. En olisi uskonut nättäriä. Nyt se itkee viikon puolella. Se sanoo mulle, että se on niin helppoa. Jos säkin oot tehnyt sen, mäkin teen. Teinkö mä? Teit sen. Siinä on märkää paperi pysyy. Pöhi mun silmää. Olet suorittanut tehtäväsi. Itkeen kyllä. Pöhi mun enää. Tähän vielä käsiin. Karvasti tärisee. Oo. Täristiin kun mä noisin. No taristiin. Ei ole varmaan itsestä vaan tuntunut siitä. Mä hoksasin se ite katsoa, kun mä menin pihalle. Poltin tupaka. Väpätti leuka. Kädet väpätin tupakin käteen, niin Oltiinko noin säälittävän Tossa on tuo Antoni. Avanuoleen ihan muuta. kaveri on? eihän ollut kovin helppo temppu. Moni ajattelee, että se menee tosta noin vaan, mutta ei meekään. Kiitos. Sillä on enemmän tässä paijassa. Ei. Ei se lopu puoleen tuntiin se tuli sun leipä. Siinä on vielä yksi paperi. Noin puoli tuntia polttoa. Kannattaa käydä pesee kädet silleen Niin, etemme se. puolella. Toi mikä itelle auto hyvin kun meni pihalle. Niin veit happeeseen. Raittiin se ilman. Alkutakki. Ja se käät näin yläkö. Hyvä nättäri. Siinä mies me itkii. Ei niitä sääli miestä. Nättäri pääsi vaan tossa helpolla, kun ei ollut kastiketta paljon. Käytettiin kahdella hörpyllä jouduttiin vetää se